Täällä Assemblyen sponsorialueella, kun kävelee ympäriinsä, niin tuntuu, että joka toisella pisteellä on joku tyyppi pyörimässä tommoset koko silmät peittävät lasit päässä ja tommoset kahvat kädessä. Niin osaatko sä kertoa meille, että mitä ne on? Joo, eli meillä on nyt saatu tänne tää HTC Vive, tämmönen virtuaalitodellisuussetti, eli se pitää sisällään pari tommosta tunnistinta, jotka laitetaan tuonne meilläkin tuonne kattoon laitettu, ja sitten siinä on pari ohjainta ja sitten on toi visiiri. Ja se tunnistaa sitten, miten sä liikut siinä pienellä pelialueella. Meilläkin on tässä tämmönen 2x2-metrinen pelialue suurin piirtein, missä pystyy sitten liikkumaan ja ihan todellisuutta vastaa sitten se liike, mitä siellä tapahtuu. Eli kun sä liikut, niin sä liikut siellä pelissäkin ja ihan normaali korkeudella sitten pysyy, kun se konfiguroidaan siihen lattiaan asti. Eli missä on lattiataso, niin se osuu myöskin sitten normaalilla korkeudella, eli ei tunnu siltä, että itse joku kääpiö, vaikka normaalisti vähän pitempikin voisi olla. Eli siis puhutaan niin sanotusta virtuaalitodellisuudesta. Kyllä. Ja miten siis niin kun, nämä on hirveästi ollut niin kun uutisissa juttua ja muuta, että on VR on tulossa ja VR sitä ja VR tätä, niin onko näillä niin kun, kuinka paljon pelejä, onko näillä kuinka paljon käyttöä vielä toistaiseksi? No kyllä siinä jonkunnäköisiä pelejä on, että meilläkin esimerkiksi tässä on nyt tämä Nvidian demo lähinnä, eli tämä Funhouse käytössä, eli se sisältää semmoisia tivoliaiheisia minipelejä. Eli sen käyttäjä käy sen läpi ehkä noin 5-6 minuutissa sen koko setin, että ne on ihan puolesta minuutista minuuttiin kestäviä pelejä, mitä siinä sitten käydään läpi. Et siinä on vähän eri aiheita, että välillä lähetetään palloa ja välillä ammutaan vesipyssyllä ja sitten välillä vähän ammutaan sitten jousiaseella ja sitten vähän nyrkkeillään ja paukutellaan vasaroilla ja muuta tämän tyyppistä. Onko nämä laitteet siis jo myynnissä? Saako Jimsiltä ostettua näitä laitteita? Tällä hetkellä ei valitettavasti meiltä vielä saa. Pyritään saamaan mahdollisimman pian meilläkin, mutta vielä ei olla löydetty sopivaa yhteistyökumppania, jonka kautta se saataisiin meille. Ja muuten on kyllä tilattavissa tälläkin hetkellä. Osaatko sanoa yhtään niin kuin siis pyöreitä hintoja, että millaisissa hintaluokissa puhutaan tämmöisissä laitteissa? Muistaakseni hintapointti oli jotain noin 900€ paikkeilla. Ja tarviiko tietokoneen olla se niin kuin ihan uusin ja tehokkain, että jaksaa tämmöistä pyörittää, vai onko tommonen niin kuin normaali kotikone, niin jaksaako tämmöistä pyörittää? No kyllä se vaatii aika tehokkaan koneen jo sitten. Et esimerkiksi tämä Nvidia Funhouse, mikä meillä täällä pyörii, niin siinä kun menee settingseistä katsomaan, niin low-asetuksilla pääset koneella pelaamaan, jos sulla on tonni 60. Ja sitten tonni 80 vaatii mediumi, mikä meilläkin tässä on käytössä, ja jos haluat haille, niin sitten vaatii tonni 80 SL-tilaa. Kuinka pitkään tämä teidän tiski on tässä auki? Kuinka pitkään voi tulla kokeilemaan tässä? No tällä hetkellä ollaan 10-7 joka päivä. Eli sunnuntaina kuitenkin lopetetaan aikaisemmin, että saadaan purettua sitten pois. No niin, eli 10-7 ennen sunnuntaita tulkaa kokeilemaan, kattokaa mikä VR on. Sen jälkeen seuratkaa Jimsin nettisivuja, kattokaa, että koska tulee laitteet myyntiin ja tilatkaa itsellennekin. Tää on ihan hauskan tuntusta. Mä tossa kokeilen nopeasti, että miten tää homma lähtee menemään. Ja sitten katsotaan, mikä on tuomio.